Hyvää päivää. Täällä Provinssiväki, festivaalin johtajamme, on tekemässä urhoollisen teon. Ensimmäisenä Chip Line. Pääseekö se ylös? Sitten tänne päin. Päästään mestoilla pikkuhiljaa. Onko tää kamera suunnattu ok? On. Okei. Ja sittenhän? Sitten otetaan nämä täältä irti. Nää on nyt ne liukurullat, millä me liutaan. Sitten tohon kiinni. Ja noita on vaijerit irti ja mennään vapaalle. No vaijeria irrotetaan, mutta nämä meidän köydet. Niin, no vaijeri olisi kyllä hyvä pitää. Tässä irrotaan tää toisesta päästä ja pidetään sen liaaniversi. Noin, sitten voit mennä istumaan siihen lavareunalle. Noin. Ja ei tarvi roikkua, mutta tosta voit pitää kiinni. Elikkä sit kun sä roikut, istut valjaitten varassa ihan rennosti. Tolla sä pystyt, jos se lähtee kääntymään selkä edellä, niin tosta sä pystyt kääntämään sitä. Okay. Elikkä pidät vaan tän kahvan menosuuntaan noin ja joo. Siitä vaan lähdet menemään. Täällä on kaikki kunnossa, saa lähteä. Näin päin. Suora. Pidä sieltä. Näin päin. Yes. Sit nautit kyydistä. Kiitoksia. Provinssi 2015. Mitäs sit? Pitääks kiivetä takas?